Jaa, taasko siellä on jotain tapahtunut? Mitähän siellä on tapahtunut, kun vilkkuu niitä valoja siellä ja on jotain on nyt käynyt, kun vilkkuu. Katsotaas nyt taas, mitä täällä on autoiltu täällä Lahtikaupungissa. Paloautoa ja mun mielestä vähän näytti, että olisi ollut ambulanssikin siellä. Toi oikeesti, jos täällä turvallisuudesta, niin olis nämä meidän päättäjät kiinnostunut, niin toi valoristeyksen ohjelma pitäisi laittaa uusiksi. Siinä on aivan liian pieni toi turva-aika, kun valot vaihtuu. Siellä saattaa palaa tuossa kyseisessä risteyksessä, niin saattaa palaa valot samaan aikaan. Siellä on joku auto. Mitäs siellä nyt? Poliisi on siinä. Paloauto on siinä. Tässä on käynyt joku juttu. En tiedä, mikä tässä on nyt käynyt. Olisiko perään ajotunut jotain? Se ei ollut kyllä tässä risteyksessä. Mutta tässä risteyksessä käy. Siinä on menossa poliisi jonnekin päin maailmaa. En tiedä, minne päin maailmaa on menossa, mutta tää risteys on ehkä Lahden vaarallisimpia risteyksiä. Jos ajatellaan sitä asiaa niin, että noi liikennevalot tossa, siinä on liian vähän aikaa. Siihen pitäisi laittaa 2-3 sekuntia lisää kumpaakin päähän. Eli kun syttyy keltaiset, niin niitä pitäisi jatkaa 2-3-4 sekuntia. Ja sitten siitä punaisista pitäisi olla sitten 2 sekuntia siellä toisessa päässä turvamarginaaliin. Siitä päästään jonnekin 7-8 sekuntia. Se ei luultavasti kenenkään elämää hirveästi lyhennä. Silloin jäisi nämä vanhoilla vihreillä kulkijat. Tai kun tiedetään, että niitä on aina, niin se pitäisi huomioida myös siinä, siinä valo-ohjelmassa. Mutta kun täällä ei näin tehdä, niin odotellaan jatkossakin näitä tällaisia sinisiä vilkkuvideoita sitten lisää. Eipä mulla taas muuta. Ai, mikä valo siellä palaa. Sehän on pakko vaan niin kuin ottaa testerillä se vika kuitata pois ja sitten taas pääsee konttorille. Nyt voitais taas ottaa vähän tänne menopeliin vettä. Vettä vähän sen tän tankkiin. Tosta mittarista. 1,3,4,8. Vähän on tyyristä taas. Mut jos tolla nyt pääsis taas vähän matkaa. No. Niin kannattaa se tankki pistää täyteen, mutta sellaisia ohjeita on tullut, mut jos ei joku kymppi rahaa, niin sille ei nyt ihan sitä täyteen saa. Hyviä ohjeitahan ne on. Sinänsä. Kyllähän se tankki aina täyteen kannattaisi laittaa. Kympillä ei vaan saa tätä tankkia täyteen. Se on vaan semmoinen kylmä raaka tosiasia. Ton hintasta on tänään. Tuli sieltä nyt 7 litraa. Kyllä sillä melkein Helsinkiin pääsi. VR maksaa Helsinkiin. Ja saako sillä kuskattua noita puutarhatuoleja sun muita? Voi olla, ettei ihan VR-kyydillä sitä saa silleen vietyä. Nyt lähdetään hakemaan kytkin paketti, painan laakeri, asetelma ja työsylinteri. Voi kauheeta, kun se on pikkunen. On se pieni. Siellä on helyt nyt sitten. Noilla pitäisi taas matka jatkua. Sitten tuli vielä tällainen. Se tietysti poikii se toinen pää sitten jossain kohtaa. Katsotaan nyt. Oho. Ylen
Sitten me lähdetään vaihtamaan autoa. Mennään vaihtamaan autoa tossa ja kuunnellaan tässä sivussa sitten vähän Pasiradiota. Viedään autopajalle ja toivotaan, että hyvä tulee. Lähin tässä ajelemaan välillä. Ja kyllä se nyt sitten menikin sinne Kouvolan hovioikeuteen. Ei siinä mitään. Mennään käymään siellä ja haetaan sitten vielä korkeampaa oikeuteen valituslupaa, koska tää on vähän tällainen ennakkoluontoinen tapaus. Ja tässä on se hyvä puoli kyllä, että luultavimmin sitten tämä seuraavakin oikeudenkäynti menee sinne Kouvolan hovioikeuteen ja saadaan sitten todennäköisesti ehditään saamaan se sit samaan nippuun nämä kaikki isot käsittelyt. Ja se olisi parempi, kun se käsiteltäisi kokonaisuutena tämä asia, jotta nähdään se kokonaisuus. Mutta ei siitä nyt sitten sen enempää, mutta siitähän on niinku sehän on niinku kaikkien kannalta hyvä, että saadaan yhteen raatiin kaikki käsiteltäväksi ja tulee siis tää massiivisuus siinä ja massiivisuus tulee niinku selville, tulee kukaan perään ei. Täytyy vähän kameraa pitää paikallaan, ettei se liikkunut tosta mihkään suuntaan. Joo. Hiljaa hyvä tulee. Pikkuhiljaa vielä parempi. Pikkuhiljaa vielä parempi tulee ja saadaan kaikki paperit samaan käsittelyyn, niin se olisi niin kuin se hyvä homma tässä kohtaa. Siinä pystytään niin kuin näyttämään toteen, että tämä pykälä, että koventamisperustetta, että ilmeistä piittaamattomuutta lain kielloista ja käskyistä, niin se pystytään nyt sitten siellä hovioikeudessa ihan selvästi, kiistattomasti näyttämään toteen, kun sinne nyt sitten mennään. Ja siinä on se juttu, että siellä voi niinku sitä koventamisperustetta sitten vaan se voidaan näyttää kiistatta toteen ja mulla ainakin itselläni on niinku mielessä, että ei enää ehdollisia vaan ehdotonta. Katsotaan nyt sitten meneekö läpi vai eikö mene, että tällaisilla eväillä tässä nyt sitten seilataan tota tietä. Siinä olisi nyt uudet kytkihilut kyydissä. On aika painava kama. Siinä on tosiaan uusi kytkinpaketti. Painelaakeri, asetelma ja kytkinlevyjä. Siinä olisi vielä tuo työsylinterinkin varmuuden vuoksi, kun se oli pikkasen kostuneen näköinen, niin vaihdetaan sinne uutta kamaa, uutta tavaraa. En tiedä, olisiko tuo kytkimen pää pitänyt vielä laittaa. No jospa se nyt kestäisi. Jospa se nyt sitten kestäisi siinä, että sitä täytyy toivoa. Toivoa ja nyt pitäisi lähteä nilkuttamaan sitten sitä 123 pajalle. 123 pajalle ja sillä sydämillä sitten etiä päiten.
sillä systeemillä eteenpäin, että eiköhän tää tästä sitten tuota taas liikene eteenpäin. Mersun mittari näyttää 16 astetta syyskuun, onko tää vaan kakkonen vai kolmonen tällä hetkellä päivä. Kiva lämpötila vielä, päivälämpötila yöllähän alkaa jo vähän olla pakkasia. Vähäsen noita pakkasia ja näin, mutta noin niinku muuten ihan hyvä. Joku vilkutti pitkiä, miksi? Onko siellä taas ratsia? Vai vilkuttiko se vaan jollekin valottomalle? Nokia kohtuu turhaa. Täällä on onnettomuus. Täällä on jotain tapahtunut. Täällä on jotain tapahtunut taas. En tiedä mitä on tapahtunut. Tässä on näköjään hinausautoa ja olisi joku ajanut pihalle, kun olisi tuollaiset jarrutusjäljet. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? En tiedä. Tää on kyllä tää leveäkaistatie, tää on vähän. Tää on vähän tällainen. Hinausautoa siinä ja tää on kyllä kumma tie, tässä tapahtuu aina jotain silloin tällöin. Ihmeellisiä asioita tapahtuu tällä tiellä. Tällä tiellä ja tota mistähän löytyis tähti tähän autoon? Kun Mersu on niin ystävällisesti suunnitellut senkin homman, että niitä tähtiä niin on eri autossa erilaisella kiinnityksellä. Tää ei oikein tunnu enää Mersulta, kun ei oo sitä tähteä tossa. Enpä mä tiedä, en mä ainakaan siihen rupee investoimaan. Ei se ajo-ominaisuuksiin juurikaan vaikuta, mutta kyllä se tähti vaan semmonen niinku Mersun tunnusmerkistö mun mielestä vielä tänäkin päivänä on. Jos ajattelee ton homman tälleen, että nämä uudet Mersut niin ei oo enää tähteä ollenkaan, niin musta se on kyllä se on jo vähän pyhää häväistystä tommonen, että napataan Mersun merkki pois. Kun se on kumminkin ollut siellä, mitähän se nyt on ollut, on se nyt ainakin 50 vuotta ollut se tähti tuolla autojen keulalla aina. Niin tullaan sitten jonnekin 2000-luvulle ja sitten poistetaan tähti kokonaan. Sen saa kuulemma lisävarusteena ostettua, mutta mun mielestä se tähti pitäisi kuulua siihen autoon kyllä uudesta saakka. Se on vähän semmonen Mercedeksen tunnusmerkistö se tähti. Olkoon nyt kuka mitä mieltä vaan, mutta itse on sitä mieltä, että tähti pitäisi olla. Kerran kumminkin tällaisella tähteellisellä ajellaan, niin kuin tossakin vastaan tuli, niin nätti tähti oli siinä keulalla. Niin kyllä se mun mielestä pitäisi noin uusiskin Mercedeksissä olla se tähti. Se on kumminkin Mersun tunnusmerkistö on ollut kautta aikain. Ja se olisi niinku syytä olla olemassa. Se olisi syytä olla olemassa kyllä. Uusissakin Mersuissa. Kyllä. Joo, 24. päivä olisi sitten taas tosiaan oikeudenkäynti. Kello 13. Ja ei nää tähän loppunut, se on se Kouvolan hovioikeuskin, se on suullinen käsittely mitä ilmeisimmin, niin
No onhan se kiva, että pääsee matkustelemaan ja näin. Pääsee matkustelemaan kaikki osapuolet mukavasti tässä valtion rahoilla, niin sehän on oikeesti tota se, mitä tässä oikeesti varmaan haetaankin. Kyllä se mulle passaa, ei siinä mitään. Onhan se Kouvola kaunis kaupunki. Joka suhteessa. Nyt vaan odotellaan sitten sitä käsittelypäivää, että milloin se on. Sitä mä en tiedä, tuleeko sieltä sitten kansliapäätös vai tuleeko se sitten, luetaanko se tuomio siitä sitten saman tien. Saman tien se jää vähän epäselväksi, mutta... Tai se on niin oikeudesta kiinni. Onhan tää niin iso keissi kyllä, että tuskin tässä nyt annetaan päätöstä. Muistan joskus 80-luvulla, kun noita oikeudenkäynnin istuntoja oli, niin tota... Saattoi alkaa 9:00 käsittely ja jos oli oikein iso juttu, niin siihen yleensä oli varattu sitten koko päivä. Ja tota, sitä päätöstä saatettiin niinku tuomarit ja mitä siellä nyt on lautamiehiä tutkimassa niitä juttuja, niin saattoi 5-6 tuntia mennä siihen, että tuli päätös asiassa jotain. Et melkein sitten se kansliapäätös on ehkä se mun mielestä se oikeudenmukaisempi, koska siinä pääsee tuomari pääsee pohtimaan sitä asiaa niinku rauhassa, että pohditaan tänään ja viikon päästä ja pohditaan samaa asiaa vielä mahdollisesti uudestaakin, niin siinä on se lainkäytön ja tulkinnan virheelliset soveltamiset, niin ne jää paljon pienemmäksi. Eli tota, se on mun mielestä hyvä asia, tollanen kansliapäätöshomma. Jos ajatellaan, että se tuomio tulisi saman tien siinä niinku saman istuntopäivän aikana, niin siinä on nyt aika kiire ja siinä on kyllä mun mielestä virheen mahdollisuus olemassa, niin tossa kohtaa se on ihan jees. Ja tota, onhan tää niin iso mittava juttu, että onhan tässä nyt tätä pohdittavaa sitten, että onko ne 604 Sokos Hotels-tilausta, niin onko ne sakkohommia vai mitä ne on? Ja mitä siitä sitten on se seuraamus, niin onhan se hyvä niitä pohtia. Joo. Tälleen tässä nyt sitten kävi, että hoviin mennään ja tota... Siellä sitten pohditaan asioita vähän taas uudella kantturalla. Tai samoilla kantturoillahan siellä pohditaan, mutta pohditaan vähän tarkemmin. Mikäs siihen on jäänyt taas tienposkeen? Se on kyllä taidettu ajaa sinne reunalle parkkiin, ettei se ole vaan tiellä. Jees, nyt mä lähden soittelemaan koirat ja käytän ne ulkona ja saatan itsekin keitellä tuossa suhveet ja... Ja tota, tällaista tänään. Aurinkokin meinaa jo vähän siellä pilkotella ja näin. Niin ja tosiaan alioikeudessa, kun vedottiin tiettyjä juttuja, mitkä ei pidä paikkansa puolustuspuolella, niin ne voidaan nyt selkeästi tuoda esiin, että asia ei ole näin, miten puolustus väittää. Tätähän tää oikeudenkäynti oikeesti on, että siellä punnitaan erilaisia asioita ja nythän tässä on jo periaatteessa mahdollisuudet siihen, että saadaan vähän sitä tuomiota kohotettuakin, että juurikin käyttämään sitä koventamisperustetta tossa kohtaa, kun selkeästi on näytetty toteen, että on ilmeistä piittaamattomuutta lain kielloista ja käskyistä, kun tämä toiminta on jatkunut vielä senkin jälkeen, kun tuota
kun tuota on jääty kiinni, niin toiminta on vaan jatkunut. Niin siinä on kyllä jo koventamisperusteen paikka. Ja nyt kun se saadaan sitten tonne sitten yhteen klimppiin kaikki, niin siinä on mahdollisuus, että sitä myöskin sitten käytetään. Se on aina vähän riski lähteä tonne hovioikeuteen. Siellä suurella todennäköisyydellä tuomiot pysyy ennallaan ja niitä ei kauheasti muuteta, mutta sitten taas on mahdollista, että nousee tai sitten laskee. Kaikkihan on mahdollista. Kaikkihan on täysin mahdollista ja sitä nyt sitten lähdetään ihmettelemään, että miten tää homma sitten tässä kulkee. Jees, aletaan olla. Tässähän nyt tuli jo sitten viime edellisestä tankkauksesta 25 kilsaa on tänne matkaa, että tää on melkoisen hinnakasta hommaa, kun ei oo kaikki saman katon alla joutuu liikkumaan, mutta kyllä tää tästä menee mukavasti näinkin. Kumminkin tämmönen mahdollisuus tässä on, niin tää menee ihan mukavasti tässä. Oikein hyvää päivänjatkoa teille kaikille ja nähdään taas seuraavassa videossa, mikä se sitten lienee onkaan. Hei hei! Kyllä se vähän irrotti oikeesti, että on tää ajokuntoinen vielä, mutta laitetaan kuntoon tämä peli, niin päästään sit liikkumaan. Se oli se edellinen reissu, niin se oli 702 plus 130. Yli 800 kilometriä tuli ajettua. 30 kilometriä sitten antautui kytkin. Sitten tänään pestään muuten vähän astioita tässä. Laitetaan astiat tähän. Astiat siihen peseytymään. Nää on pestyjä astioita, mutta nää on ollut vaan ulko ruokinnassa. Näihin ei tarvi edes pesuainetta laittaa. Näistä lähtee kyllä kaikki puhtaasti ja luontoa säästäen. Ilman mitään pesuaineita. Se on hyvä homma se. Nää me nyt tässä pestään. Kun kerran nämä nyt tänne asti saapuivat. Näistä astioista on tuhannet ja tuhannet ihmiset käyneet syömässä. En sano missä, mutta ovat olleet ravintolakäytössä nämä lautaset. Nyt laitetaan tuo vesi tuolta päälle. Noin. Ja ei muuta kuin antaa palaa. Laitetaan tehokone käyntiin tosta nappulasta ja tuolta laitetaan tuo kone käyntiin ja siitä se sitten kohta lähtee video ruksuttamaan. Onks tää se mitä mä ajattelen? Uusi vivusto vai? Kyllä. Tääks mulla oli sulana? Nuo. Nämä kaksi. Niin nää? Tästä. No tämähän on uutta vastaava. Meille kelpaa vain paras. Mikä sieltä löytyy? Uusi vesipumppu. Mielenkiintoinen verrata muuten, että onko niissä eroja? On. Kui? Nämä siivet on erilaista. Ai on? On. Onko ne
sen näköisiä erilaisia, että ne voisi olla toivoisi pumpata paremmin. Joo, kun tämä vissi on alkuperäislaatuna. Eikö se ole ihan oikein? Häh? Kyllä. Näkikseltä. Sitten jos se on kytkin polkimen päässä oleva. Ei kai se vuoda siellä. Harvemmin. Yleiskö se tuo alkaa vuoda? Katsotaan uutta tavaraa Mercedekseen. Eikö saa kyllä tuosta jotenkin? Tätähän se tarvitsisi yksikyttä. Tämä on se pikku määrällä pore. Niin. Ainakin kirjojen mukaan toisia pitäisi olla. Ei se kovin iso ole. Voi ressukkaa mihin sekin joo. Tämä on hyvä, kun tulee uudet pullitkin. Tuohon asetelma. No. Laakeria. Oikein alumiinirunkona vielä. Että ei ole säästettyä muovi. Onko sellaisiakin? No. Ootko tosissasi? Uudempi vuoro tehnyt muovi. Huomessa vuorotessa muovia tämä runko. Laakeri on vasta siinä. Sen takia ne sulaa. Näyttääkö se hyvältä? Näyttää. Siitä vaan sitten. Kohta sieltä tulee raikas vuoristoilmaa puskeva. No joko se hajos se kytki siinä? Häh? Joko se hajos? Kunhan nyt viimeisen kierroksen vielä. Enää pari kertaa pitäisi kytkimen, tämän vanhan kytkimen toimia ja sen jälkeen se lähtee viimeiselle matkalle. Mercedes. Kytkinlevylle viime, nyt se valuu. Viimeinen matka. Maalipönttö sanoi, että pidän tästä Mercedeksestä. Tämähän on niinku melkein enemmän tässä asennossa kuin tuolla tien päällä menossa. Niinhän se vähän tuntuu. Ei kyllä tää tien päällä on enemmän viihtynyt tää vehe, mutta... Mutta... Versussahan ei ole vikoja, vaan siinä on vain ominaisuuksia. Mistäs Versu? Joo, sit on hyvä nojailla välillä. Voi Mersu parkaa. Kytkin. Eikö se käy kärry? Vissi asetelma on täältä. Kytkinpolki on pohjassa vaihe päällä. Puoli senttiä kun nostat tappa. Se menee jo. Eikä polkimessa enää mitään tuntua. Joo, kyllä se asetelmalta kuulostaa. Hyvä, että antautui nyt. Se olisi ollut kiva, kun se olisi jossain Rovaniemellä tai Ivalossa tehnyt ton jutun. Siellä ei olisi näitä tällaisia hyviä korjaamoita. No se, ja. Tai kyllä sielläkin oli yhteen väliin. Kaamasen kievarin vieressä oli muuten tuossa muutama vuosi sitten. Saksalan kaveri, joka on muuttanut Suomeen, niin se oli laittanut sinne korjaamon, niin mulla pamahti kerran pyöränlaakeri siellä, niin satasella se sen vaihtoi. Tosin siinä joutuu ottaa puolitoista päivää, kun et sä sai osia. Mutta kyllä sieltäkin matka jatkuu, ei se siitä ole kiinni. Otatko sä Mika luotan alas? Joo. Joo. Mersussahan ei siis ole vikoja, vaan ominaisuuksia. Ovako olisi, niin on...
Tämähän on aika mielenkiintoisen näköinen perspektiivi katsoa täältä. Täältä alhaalta päin. Minäkin tykkään telkkareita aina tsiikailla sieltä takaa päin, niin katsellaan nyt autojakin täältä alta päin. Nyt on alkanut jo osia tippuilemaan kovaa kyytiä täältä. Miten tää tälleen? Uutta osaa. Ahasta on. Häh? Ahasta on. No elä. Normi autossa. Mihin se meni? Ei. Eikö lähe? Onko sateenkaaren päässä kulta-aarre? Taidanpa lähteä etsimään. Teemu! Tarttis vähän jälppivä! Lähtikö se? Ei lähtenyt kyllä. Mikäs siellä nyt on, ettei laatikko tule alas? Laatikko tulee alas. Kohta myö nähdään, mikä on homman nimi. Laakeri ainakin näyttää aika uudet. Miltä se näyttää? Mikä siellä mättää? Huh. Miksei se toimi? Häh? Ja väärä kytki. Onko? Oh. No kukahan Nestori sen on sinne laittanut? Ai ai. Tällainen tapaus. Siinä on nyt tää hässäkkä ja tää näyttää ihan uudelle. Mut vähän se ravisti. Ja tuolta on tullut kamat pihalle. Mutta kun on väärä kytkin täällä. En tiedä nyt miten tässä pitäisi suu laittaa. Mitä siellä on? Onko siellä sama laite? Ehkä noi olisi hyvä saada puhtaaksi toi. Tätä se teettää, kun autoa seisottaa. Nyt lähdetään viemään tällaista katsastuskonttorille. Saataisko tähän leima? Tällainen hieno valio yksilö. Tää olisi niinku oikein semmonen
mukava auto varmaan ajaa. Tässä tuntee jo tässä kohtaa, että hyvältä tuntuu. Hyvältä tuntuu tällainen auto. Varovasti pitää mennä ja jo oma auto. Ja vaikka olisi omakin, niin aina pitää mennä varovasti. Katsastuskonttorille viedä tämä auto odottelemaan katsastuspäätöstä. Hyvä on ajaa tää. Sen tuntee jo tässä, että on tasainen kiipiä. Sitten lähdettiin viemään tätä konttuurille. Missähän täällä on nyt sitten? Tässä pitäisi olla kuulemma tossakson. Lähdetään ajelemaan tätä peliä tämän auton perässä. Viedään se katsastuskonttorille ja siellä sitten katsastussetä sanoo, että mitä pitää tehdä vai pitääkö tehdä mitään. Nyt odotellaan, että tästä päästään menemään. 72 tonnia viisarissa. Tää on varmaan ihan hyvä peli hankintavia, jos joku tällaisen auton itselleen haluaa, niin vaikuttaa tosi hyvältä. Oho. Mikäs tällaisessa vehkeessä olisi? Ainoa vaan, ettei tälläkään vaunua oikein voi vetää. Tää on tällainen perinteinen kauppakassi. Siisti peli ja mitä ilmeisimmin aika vähän ruokanenkin on tää ja kaikin puolin tällaisiin syyskuun ajeluihin ja kaikkiin muihinkin ajeluihin varmaan ihan hyvä vehje. Olettaisin näin. Tuntuu taas sen 1-2-3 jälkeen, että olenpa hypännyt tehokkaaseen autoon. Viedään tää katsastusmiehen hellään huomaan. Kyllä tässä jotain ekologisuutta tässä vehkeessä on, että tää ei vie nimittäin bensaa tän oman mittarinsa mukaan paljon mitään. Ei paljon mitään. Mut joo, tällainen peli.